lähtöpäivä. Aika siistiä lähteä ajamaan. Pian saa ajaa pyörällä niin, että tuntuu. Porrastelusta on lähdetty täällä. Osa on lähtenyt jo. Se on tunti sitten kärkiporukka ja sitten me, joilla kestää tuolla reitillä vähän kauemmin, niin lähtee vartin pätkissä. Eiköhän tää tästä. Vai mitä Markku? Kyllä. Näillä mennään. Lähtö meni jo, mutta otetaan kahvista aika. Kyllä se ehtii varmaan juomaan. Joo, ja kyllä se kerkee polkea vielä tässä. Joo. Yes. Ja sitten vielä, mikä Sami fiilis? Hyvä fiilis. Kahvia pitää juoda paljon. Joo. Pikkusia M-kokoisia mäkkärikahvia. Ja siitä kellokäyntiä, nyt lähdetään liikkeelle. On siistiä. Yes, mut nyt lähtöviivalle ja tulisesti Meksikoon. Joo, aika tunti nyt tällaista pientä tietä pitkin ja on kivaa. Pystyy vähän kuvatakin nyt, kun toi alkuruuhka tuosta hämmeni. Niin. Oh. Mut joo, nyt ei kyllä malta kuvailla kyllä enempää. Hyvin menee. Bolton Creek. Tässä on joku leirintalo. Täällä on. Tää nyt olisi ensimmäinen kahvipaikka, niinku paikka, mistä nyt saa asioita ostettua ja 86 kilsaa tullut ja on ollut niin kiva ajaa, että on vähän tullut ajettua vähän liian lujaakin ehkä. Tuolla oli niin siisti se single track-osuus, mikä me ajettiin jo silloin Banffiin päin mentäis ja oli hieno kyllä. Homma on edennyt siihen malliin, että 160 kilsaa on ajanut nyt ja nyt tulee tollanen koko päässä. Se on tällainen 8,5 mailin haikapaikaosuus, joka menee tonne aika korkealle. 16 kilsaa ja 700 metriä on nousua tonne ylös. Jossain luki, että 2 tuntia menisi aikaa tähän. Kameraa varmaan yhtään, mutta 23% oli tuo prosenttiluku tuossa Garminissa hetken aikaa. Ei saatana mikä mäki. Mä oon 5 kilsaa nyt tullut tätä ja tää on ollut ajettavaa melkein koko matka, mutta nyt ei enää oo. Tuossa alkumatkasta sanon, että onneksi on lanattua hyvää tietää, että jos on sitä irtokiveä, niin on mukava työntää pyörää. Mutta kyllä se on irtokiveä se. Alkaa olla niinku 50 metriä ja taukoja, 50 metriä ja taukoja. Aivan perkeleen raskassa työntää pyörää tuossa kivikossa. Mutta ei oo enää pitkä. Kartassa näkyy tuolla korkein kohta. Periaatteessa ei pitäisi tulla kuin enää joku reilu 100 nousumetriä. Tää on vähän niinku ylläkselle työntäis rakkakivikkoa pitkin pyörää sinne ylös. Ihan sama. Eteenpäin. En tiedä näkyykö yhtään tonne, koitavat zoomata. 2 reipasta pukkaa pyörää mäkeä. Tää on melkoista hommaa, voi herran jumala. Mutta tää on sitä bikepackin pyöräilyä. Ja tää on luultavasti koko reissun isoin tällainen haikapike-pyöräilyosuus. Niin vaikka vähän raskasta on, niin eteenpäin vaan kovasti, niin ei tässä ole mitään ongelmaa. Näyttää siltä, että nyt ollaan korkeammalla kohtaa. Ja vittu, olipa reitti. Ei se mitään, lopuksi vielä luntakin vielä tossa reitillä. Niin. Ja on taskin vielä. Mut joo, nyt alhapäin ja tekemään uutta suunnitelmaa loppupäiväksi. 10 kilsaa ja
Semmonen 700 nousumetriä tuli. Olipa reitti. Aika läppä. Meksiko tuohon suuntaan ja ei olla Kanadasta vielä päästy pois. Pernien päästy. Ja mäkkäri. Pakko saada jotain syötävää. Vitsi, tiltti on ollut aivan tajuttoman kova nälkä. Kaikki vähän nyt taas retuperällä. Tuli tuupattu oikein reiruhun pitkä päivä. Ja no, pääsipä tänne. Helpottaa huomista. Jos pitäisi etsiä joku yöpaikka. Puistonpenkkiyö tuli jo. Huomenna sitten jatkuu. Siitä homma käyntiin. Rajalle on joku 200. Ja seuraava kaupunki on vähän reilu 200. Sinne tänään niin sitten on niinku hyvällä mallilla. Huhhuh. Hivuttavaa ylämäkeä on ollut pitkän aikaa tässä. Joku varmaan 30 kilsaa. Matka ei tunnu, että ei etene ollenkaan. Ja on pakko kävellä välistä, että saa varpaat lämpöiseksi. Aivan kun tuolla niin kaikenlaista porukkaa. Sitten miksi noi polkee putkelta koko ajan, niin syy on siihen single speed. Ei saatana, kovin jätkä. Toisella on kaikilleksi flättipolkimet ja sandaalit. Kova meno. 80 kilsaa ja 4 tuntia ajanut, niin että ne pitää eka tauoa. En tiedä, vähän tuo aamu oli vähän ihkeä. Mulla on aina aamuhommat vähän sellaiset, että ei oikein mennä lähteä. Ja eipä tässä sen kummempaa. Patonkin naamaa ja pyyntä ketjuhuoltoa ja jatko sitten rajalle. Eurakaan asti mä ajan. Ei tarvii mennä pidemmälle sieltä, saada huoltohommat taas tehtyä sitten seuraavalle päivälle. Ja kyllä se kuitenkin tulee yli 200. Joku 220 vissiin. Se on ihan sopiva. Ihan sopiva, joo. Jaha, siellä menee. Onko tuttuja? Oli se sen verran tuttu, että se oli se toinen niistä single speed-tyypeistä. Ne on kyllä kovia. Ehkä mä soitan patonkia jatkan, niin hommakin jatkuu. Tai matka etenee. Joo, ei oo paljon tullut kuvailtua. Satanut joku 2-3 tuntia tässä. Taukoamatta taas. Mutta ei se mitään haittaa. Rajalle on joku 20-30 kilsaa ehkä. Hauskaa single trackia varmaan tulos, kun tää on joku 500 nousumetriä pitäisi tulla nyt yhtäkkiä. En tiedä mitä siellä on, mutta jännä nähdä. Ihan turha koittaa kuvata, kuinka jyrkkä tää kohtaa, mutta mielenkiintoisen jyrkkä, josta ei voi yhtäkkiä niinku tämä jotenkin tiivistää. Mielenkiintoisen jyrkkä ylämäki. Tänne on satanut lunta. Tämän päivän viimeistä nousua vielä 100 metriä jäljellä, mutta en tiedä koska tätä on satanut. Onko se satanut tänään vai joskus viime yönä tai koska tätä on satanut, mutta puut on ihan valkoisia tuolla vuorolla. Ja samaten kyllä itse asiassa tuoskin. Kyllä täällä maa on ihan valkoisena. Rajalla. Nyt jenkkien puolelle ja en tiedä yhtään miten tää homma toimii täällä, mutta eikä sekin selviä, jos mulla on lupa mennä tuolla jenkkien puolelle. Pitäis olla ainakin Esta lyönnissä. Jos täytyis noitten muitten pyöräilijästä katsoa, niin vois olla helpompaa sitten. No niin, ja lupahommat hoidettu. Siellä piti vähän sormenjälkiä näyttää ja no eipä siellä oikeastaan muuta tarvinnut tehdä, antaa vähän rahaa, niin sitten sai tulla tänne. Eurakaan olisi nyt vielä joku 17 kilsaa. Ajattelin vähän, että olisin yötä siellä.
löytyisi joku vastaava puistopenkki, mikä eilen oli, niin se olisi oikein kiva. No ja Eurakaan päästy ja kävin tuossa syömäskin jo 2 muun pyöräilijän kanssa. Ja nyt vielä huoltoasemalta pari pussillista huomisen eväitä. No 200 kilsaa tuli tänään, vähän lyhkäisemmin päivä, mutta oli raskaampi. Tuntui, että oli niinku... Nyt ei ollut sellaista jouhevaa reittiä, että nyt oli sellaista pientä polkua enemmänkin, mitä mentiin. Ja nousuakin tuli no 3400 metriä, että siinä sai tuupata taas. Ja kylmä. Kylmä oli siellä ylhäällä, siellä oli sitä lunta satanut jo vitsi. Kengät on tietysti ollut märkänä jo monta päivää, mutta tai eilisestä lähtien, niin sieltä tuli sellainen 1000 nousumetriä alahanpäin. Ja vitsi, mä toivon niin paljon, että se loppuisi se alamäki, että tulisi lämpöisempi. Ehkä mä menettiin se puistopenkin nyt ja nukun hetken aikaa ja vähän sitä työtä vastaan tai yöllä ajamaan siis. Siinä on hyvä nukkumapaikka nyt muutamaksi tunniksi ja yöllä sitten ei muuta kuin eteenpäin taas. Ja päivä 3, kello on 4 pian ja mä tästä nyt ajamaan. Ehkä tunnin venähti tuo mun herääminen suunnitellusta, mutta eipä se nyt niin. Tätä katsella, Sami saattaa tulla tänne nyt. Miten menee? Oli aika tuuskainen reissu. Oi. Pikkusen tuli lunta ja räntää. Siellä saatais olla lunta silloin, kun toi oli vuorilla. Oli aivan jäässä. Joo, sama juttu meillä. Tai silloin oli satanut, mutta oli satanut sitä loskaa ja sitä vettä. Ja... Joo. Vittu siellä oli kylmä. Joo. Onneksi pääsin tänne. Nyt on pakko mennä nukkumaan. Oot sä hurja, sä meinat heti lähteä. No kun mä oon ollut täällä jo 9. Jaa. Tai niin kuin, että mä oon nukkunut kuitenkin hyvät unet. Niin, joo. Vitsi se oli, tänään oli paljon raskaampi päivä kuin, tai siis eilen oli paljon raskaampi päivä kuin seka päivä. Joo, se oli kyllä raskas päivä. Mutta ei kai muuta kuin eteenpäin. Ootko nähnyt karhuja? En oo nähnyt yhtäkään. No mä näin silloin ekana päivänä heti Joo. Saankilta kohdassa. En oo nähnyt, ääniä on kuulunut ja sitten yhdessä vaiheessa kun tyyppi oli karhuspreikäidessä, kun mä menin niitten ohi ja sanoin, että täällä on karhu jossain, mutta en mä tiedä, en vasta nähnyt kuitenkaan. Ei mitään, meihän nukkumaan, mä jatkan. Tässä on 60 kilsaa asfalttia ja Aivan. hirveä nousu siinä kuitenkin on. Jees. No joo, ei kai saatu muuta kuin mennä eteenpäin. Täällä on Trail Angels pisteitä tehty tänne. Harvi vaan, että nyt ei ole kyllä tarvetta yhtään millekään. Nyt vaan eteenpäin pian alkaa nousu tuonne vuorille. Ekalle huipulle päästy ja joku 800 metriä noustu ja täällä on lunta ja täällä sataa lunta. Aika hullua. Mutta pitääkö jatkaa matkaa, ei täällä mikään lämpinkään ole. Yön aikana ehti kengät kuivaa ja sukat kuivaa, niin nyt ei ole vielä muuta kuin varpaat jääs. Ne ei ole vielä märät ja jääs, vaan ne vaan jääs. Ei se mitään, eteenpäin. Päivän toinen nousu nyt aika lailla alkaa olla paketissa. Pikku matka vielä tonne ylös. Kevyesti on tänään mennyt, nyt on ollut aika ajettavaa tietä. Kauhean mukava. Kylmä täällä vaan on. Columbia Fells, kun nyt oli tää paikka. 160 kilsaa tykitetty tänään ja tuossa vähän varoteltu, että saattaa pientä lumimyräkkää tulla tuonne vuorille, mihin mä oon seuraavaksi menossa. Mä ostin uuden puhelimen ja mä en olisi ladannut tänne mitään sääohjelmaa. Mä ajattelin kokeilla nyt vähän tällaista kikkaa, että miten tää toimii, jos ei katsoisi ollenkaan säätä, niin lisääkö tietotuskaa. Joku kannustaja tuossa sanoi, että nyt kannattaa ajaa lujaa ja mahdollisimman pitkälle, niin saattaa säästyä lumimyräkältä, mikä tulee tuonne vuorille. En tiedä, tuleeko se onnistumaan ja tuleeko sitä lunta edes tai mitään, mutta reppuun pakkasin nyt 2 päivän ruuat. Seuraava kaupunki on vissi jossain taas. Mutta voi olla varaudun kunnolla, että jos sinne vuorille pitää nyt jäädä jokin lumimyrskyyn, niin on ainakin ruokaa mukana. Siinä se on ollut ihan helppo päivä.
pari nousua silloin aamupäivällä ja sitten oli pitkät matkat asfalttia ja tasasta. Nyt on vaihtunut ihan täysin perusvauhtiin tää homma, ei tarvitse kyllä hytkyillä yhtään. Pitkä päivä, 13,5 tuntia ajanut nyt tänään ja 232 kilsaa. En tiedä mikä se myrskyhomma nyt sitten on, mistä ne varoitteli tuossa matkalla. Tuo on kyllä niin selkeä sää, että se on varmaan sitten huomisen juttuja, kun se tulee, niin pääs sitten yöllä. No joo, mutta homma jatkuu. Taitaapi tulla yöajelu. Tuo brittiläinen tyyppi, kun tuolla takana tulee, sanoi, että kolmelta alkaa satamaan. Joten periaatteessa jos nyt ajaa vaan koko yön, niin pääsee pois sateen alta täältä ylhäältä. Mutta joo, ajellaan nyt yötä vasten vielä muutenkin pitkä päivä, niin ajetaan nyt yli pitkä päivä. Vähän monsteria naama. 300 kilsaa tuli täyteen ja 17 tuntia ollut tässä tänään liikkeellä. En tiedä pitäisikö sitä nyt oikeasti mennä vaan nukkumaan vai yrittää pyyhkäistä nyt tuulisesti vaan eteenpäin. Periaatteessa olisi hyvä kun nyt menisi nukkumaan ja heräisi taas 3 yöllä ja 4 lähtisi liikkeelle, niin sitten lähtisi uusi päivä kivasti rullaamaan, mutta en tiedä nyt oikein, joo. Mutta samanpa tuo, mä juon tämän energiajuoman ja polkaisen taas pyörän käyntiin, niin eikä se selviä sitten mihin sitä yön nukkuu. Joo, tänne leirintäalueelle. Itse en nyt kyllä muista yhtään mikä tää oli, mutta kova päivä, 330 kilsaa ja 19 tuntia. Tulipa ajettua. Nyt teltta vaan pystyy ja nukkumaan ja nukkua jotain tunteja jatkaa huomenna. Ei muuta kuin hyvää yötä. Päivä numero 4. Kello 5 joku 5 tuntia nukuin ja kyllä siellä pieni sateenropina käy tuolla pihalla. Katsotaan mitä tää päivä tuo tullessa. No kyllä tää tuntuu vähän lujas olevan tää lähtö. No. Kello on jo 6. Mä oon vieläkin täällä teltassa. Vitsi, täällä on kyllä pyöriteltyä asioita ja ei oikein niinku liikkeelle meinaa päästä ollenkaan. Eiköhän tämä tästä nyt kun oikein ryhristäytyy eteenpäin. Nyt sitä lunta sitten sataa. Vittu nyt on hankalaa. On satanut vettä aamulla. Sitten on kova nousu tonne ylöspäin. Ja niin, tätä tää nyt sitten on. Ei jouta valittaa. Varvas paleltu. Vähän vitun kipeä. Jatkuvasti kun on ollut väärät kengät ja sitten on ollut kylmä, niin sitten on tiedä mikä. Tää oli eilenkin tosi pitkään aamulla oli varpaat jäässä ja välistä koitin kävellä ja lämmittää niitä, mutta en tiedä, helvetin kipeä on. Noniin, ja siinä oli sitten ensimmäiset valitukset tältä reissulta. Ai vittu. Joo. Ei tää ole aina yhtä hymyä perkele. Mutta joo, eteenpäin. Joo. Tällaista täällä. Lunta sataa ja sille. Tätä vauhtia kun tuo lunta tulee, niin ne jotka illalla tänne tulee, niin niillä voi olla vähän tekemistä täällä. No ei mitään. Mä lähden eteenpäin, tää alkaa laskemaan pian. Ja voin sanoa, että tulee kylmä. Pyöräkin on ihan lumes. No, ei mitään. Eteenpäin. No niin, ja tuolta vuorelta nyt päästy alhaan ja nyt olisi tosiaan suunnitelma, että olisi vaan pitänyt ajaa yöllä. Tosi pitkä päivä tänne alas, mutta alkoi
väsyttää niin paljon, että oli pakko vaan jäädä nukkumaan sinne. Ja nyt mä ylitin sen 1 vuoren, sato vettä. Sitten kun nousin sinne vuorelle yli 2000 metriin, no siellä sato lunta. Ja sitten kun tuli alas sieltä, alkoi sataa vettä. Ja mä voin sanoa, että on vähän vitun kylmä nyt tällä hetkellä. Tai ei enää ole, mutta tossa kun sieltä tuli alas, niin oli kylmä. Ja semmonen juttu tuli tuossa matkalla mieleen, kun laskettelin tuolta alhapäin jo 50 aerotangolta, pidin päätä alhaalla. Niin tuli vaan se juttu mieleen, että täällä on realistinen asia. Et kun ihmiset, jotkut saattaa, on sellainen lämmin kesäsade ja sitten otetaan kuva. Kiva selfie siitä hymyille ja kuvatekstiksi laitetaan, että ei oo huonoa säätä, on vaan huonoja varusteita. Niin mä voin nyt sanoa, että vittu, nyt on hyvät varusteet ja vähän vitun kylmä. Eli voi sanoa, että on huono sää. Toivottavasti ei mennyt kellekään henkilökohtaisuuksiin tää homma, mutta olen ehkä itsekin joskus kirjoittanut tuolla usein jonnekin, mutta kyllä mä sen kyllä se vaan ihan todellista on, että joskus voi olla vähän ikävä sää kyllä pyöräillä. Ja elämäni ensimmäiset dollarit. Sattui aika kivasti, kävi tuossa ravintolassa ja ei olla auki, mutta sitten sanoi, että tossa on kyllä suihku, että sinne voi mennä. En tiedä, muutaman dollarin se vissiin maksaa, mutta ja ilmeisesti vaatteitakin voisi pestä, mutta katsotaan nyt miten niitten kanssa tekee. Olis kyllä nyt, eilen oli sen verran pitkä päivä, että nyt on niin kuin hyvin aikaa pitää vähän huoltotaukoa, että voisiko hoitaa asioita kuntoon, koska ei tää sää nyt mikään niin kuin ihan sellainen houkutteleva on jatkamaan, mutta että tässä nyt muutama tunnin voisi viettää aikaa ja tulla vielä jatkaa matkaa. Siinä ei se homma toimii. Tää on hyvä. Tää on helvetin hyvä. Homma toimii. Vaatteet pesty. Kuivausrummus ja vielä tän jälkeen syömään, niin vitsi. Elämän pieniä iloja kyllä tää pyöräretkeilyssä. 3 päivää kuitenkin mennyt silleen non-stoppina periaatteessa, että mä en oo paljon pysähdellyt. Niin, nyt oli kyllä hyvä pitää tällainen pieni huoltohetki tässä. Jatkaa tonne Veisanteeseen. Mut joo, onneksi tuli eilen ajettua se pitkä päivä. Niin on ihan kivasti aikataulussa. Tai aikataulussa aika tosikin hyvin, mutta hyvillä mieli voi siis pitää tällaisen pienen huoltohetken ja hyödyntää tällaiset mahdollisuudet. Mut joo, näillä mennään. Oi, täydellinen huoltohetki pidetty ja nyt eteenpäin. Onneksi nyt ei ainakaan sada, mutta on satanut sen verran, että märkä meininki voi olla kyllä tuossa matkalla. Jes, nyt vaan tulisesti eteenpäin. Ei paljon pölis. Ja Lincoln-nimiseen paikkaan päästy. 170 kilsaa tuli tänään vaan matkaa. Ihan riittävä kuitenkin. Vähän haastavat olosuhteet oli. Sade ja kylmä ja mukaan. Kaikkea mahtavaa. Tilasin pizza ja hampurilaatti vielä varoksi. Tuleekohan nyt syöty? Ongelmia on alkanut tulemaan. Mä en tiedä nyt onko mä palelluttanut mun varpaa, iso varpaa ja se on helvetin arka. Se on niinku vähän mä oon talvella palelluttanut sormenpään, niin siitä tulee sellainen kosketusarka, niin on varpas sellainen ja se on vähän haastavaa nyt kyllä. Mutta toivottavasti sen muutamassa päivässä menisi ohittajiin. Syöjä jätti jonkun nukkumapaikan. Pakko varmaan taas ulkona nukkua, on tullut ostettua vähän kaikkea, ruokaa aika paljon, niin menee niin paljon rahaa, että säästetään sitten majoituspuolesta. Ei mun varsinaisesti mitään herkkua aamulla laittaa määrät vaatteet päälle, mutta katsotaan pyöräretkeily.
Päivä 5. Olin tuossa leirintäalueella yötä ja nukuin hyvin ja pitkään ja söin eilen paljon. Tuntuu, että nyt tarvii kyllä lepoa. Kello on nyt 7 ja lähden nyt vasta liikkeelle. Eka on Helena, sitten on Putte. Putteen asti en varmaan ehdi, mutta siinä ei kyllä mitään sen kummempaa majoitusmahdollisuutta on matkalla, niin varmaan jossain leirintäalueella sitten, tai sellaisella pusikko-leirintäalueella on yötä. Varvas on perkeleen kipeä, mutta kokeillaan nyt, että jos se tänään vähän helpottaisi. Nyt vaan eteenpäin taas. Mutaa. Oi. Muta ja ylämäki. Onko parempaa? Asfaltti ja alamäki. Se olisi ihan helppoa. Vaihteekin paukkuu ja takajarru pitää silmällä. Kaikkea kanssa. Oikeesti yksi asia pitää vaan tehdä ja ajaa eteenpäin. Se on nyt tärkeintä. Mut tosiaan, mitä eilenkin tapahtui, niin Sami ja Markkuhan jäi siis sen vuoren toiselle puolelle, mistä mä tulin eilen, missä mä vähän sanoin, että oli kylmä. Niin sinne on vissiin satanut ihan reilusti lunta, että niin jotain 10 senttiä tai enemmänkin. Ne oli jossain, Markku ainakin oli ollut jossain jonkun luona sitten, missä porukka oli sitten ollut. Sami oli vissiin jossain leirintäalueella ollut yötä. Toivottavasti nyt pääsee tänään sieltä jatkamaan. Sinänsä se oli hyvä, että ajoi nopeeta, niin ei tarvinnut lumesta arvua, mutta tää on Tour de White. Eipä se ole ihan eka kerta, kun sellaista sattuu täällä. Taas alkaa olla lunta 2000 metrin korkeudessa. Onneksi ei ole tiellä. Pystyy ajaa ihan hyvin. Australialainen Chris. Silloin polven kanssa vähän ollut tuossa tänä aamuna ollut paisuksissa. Hyödyntää nyt lunta siihen, että se saa kylmäksi sitä, että vähän paisen lakkaa. Hyvin menee. Tuonne maalattu pyörä katolla. Kaikkea sitä kanssa näkee. Tää on tällaista taas vähän niinku Windows XP-maisemaa. Oi, tultiin aasusti vuorelta. On noin kylmiä nuo laskut, huhhuh. Oli kiva tulla alas, kun on lämpöinen. Hello! How are you? I got chocolate milk for you, and we got sandwiches. Oh, great. Yeah. Thank you. No, we have hot coffee, pop, sandwiches, heater, Yeah, warmth, that's great. you know. Okay. Words of encouragement. How can we help you? Joo, tämähän nyt olikin tällainen paikka, että nää pitää tässä joka vuosi tällaista Welcome Cyclist-tyyppistä juttua ja tarvitaan kahvia ja leipiä ja kokista ja kaikkia ja isot tällaiset Great Divide Mountain Bike Route kyltit on ja kaiken näköistä. Aika siistiä. Tää on siistiä. Tää on niinku hyvä juttu. I'm not getting out of the house now. I can barely bend my leg. Do you know much about? Ja ensimmäinen 1000 kilsaa. Tällaisiin maisemiin. Mä kautta, että on pitkä juna. Tää on ollut kilometri. Joo, pitkä juna. Katoin tuosta, että sen verran mistä se lähti tuolta tähän asti, niin 1,2 kilometriä. Jatkuu vielä tonne. Tässä on vaan sellainen juttu, että pitäisi päästä tuonne vähän niin kuin toiselle puolelle, että
Mitenkä tässä nyt oikein sitten pääsis? Pääsekään tuota välistä. Vittu jos se lähtee liikkeelle, niin on ainakin ties mihinä hetken päästä. En tiedä, täytyy miettiä. Mä en jaksaisi kuvata enää. Mitä vittua, tuo on ihan helvetin pitkä, ei tuolla lopu ikinä. Tuo on niin pitkä juna, että yksi pesee hampaita ja toinen alkoi nukkumaan. Tää on kyllä tilanteita, kun on ihmetellä tätä elämää. Ei oo enää pitkä matka kuin alle 2000 mailia perillä. Ja tuonne seuraava kaupunkiin 9 mailia. Ei muuta kuin eteenpäin. Joo, pääsin Helenaan ja tulin tänne jonkin hampurilaispaikkaan taas syömään. Ja tää on aivan käsittämättömällä tasolla tää ihmisten tämän kisan seuraaminen. Siis mä olin 3 minuuttia istunut tässä, sen verran kun sain ruuan tilattua, laittua Garminin lataukseen, niin joku nainen tuli tänne ja kysyi, että onko mä Tero. Sitten se alkoi siinä, että tarviinko mä niinku, että nyt on taas joku vesisade tulos, että jos tarvii niinku nukkumapaikkaa tai pyörähuoltoa, että sen poika korjaa pyöriä tuolla jossain ja vittu ihan käsittämätöntä. Tosiaan en tarvi, koska ajattelin kyllä vaan käydä kaupassa vieressä ja jatkaa matkaa, mutta on vähän eri tasolla, joo. On hienoa. Pakko arvostaa kyllä. Tuo menee, mutta toi ei se varmaan näin, mutta Chris sieltä Australiasta, sen kanssa ollaan ajettu paljon tuota. Silloin polvi paskana ja se missi jää tänne kaupunkiin yökseen ja jatkauksen sitten. Oh, thank you. Onpa kiva ajaa tuota hyvää hiekkatietä ylämäkeen, niin että aurinko paistaa eikä saada vettä. Vähän siellä tummaa pilveä pökkää, mutta en tiedä onko tulos tänne päin. Saapa nähdä. Jos tulee niin on tulkoon saatana. Ihan sama. Ihan sama. Olihan täällä kunnon tällaista maastopyöräilyäkin. Tää on siisti reitti. Vielä vähän matkaa ylöspäin. Pian huipulla. Nyt sitten on satanut kaikkea mitä vaan taivaalta voi sataa. Nyt tulee rakeita. On tää meininkiä kyllä. Oi oi. No ei ota muuta kuin mennä eteenpäin. Joku pikkukylä tää oli. Tällainen perusvanha jenkkipaikka. Täällä on siis sika paljon. No tässä on taas yksi hyvä esimerkki, heti tulikin. Tällainen pihamaa, mikä on täynnä kaikkia vanhoja jenkkiautoja ja golfia. Tällaisia vanhoja jenkkiromuja autoja. Näitäkin roudataan Suomeen täältä aivan vääränä. Siellä on oikein kunnon hautausmaa. Tietysti harrastaja, se on kaikille, mutta ei siinä mitään. Tää on kyllä nyt oikein tällainen kunnon kaatopaikka. Autojen kaatopaikka. En vihaa yhtään jenkkiautoja. Oo. Työhommiksi meni, mutta menkööt. Putteen päästy ja en olisi varmaan ajanut tänne yksin, mutta on tuolla single speed -tyypin kanssa
ajanut tässä nyt ollut mukava rupatella. Yeah, I think this is the biggest city you'll see on the route. Yeah. Ja putte. Tuli ylipitkä päivä. Tai ajallisesti ainakin 19 tuntia. En olisi kyllä tullut tänne asti, mutta oli hyvät rupattelut tosiaan sen Singlet Speed-tyypin kanssa. Ja ajattelin jäädä tonne, sitten oli 30 kilsaa ennen tätä kylää tai kaupunkia. Oli leirintäpaikka, niin ajattelin, että jään sinne, mutta sitten ajattelin, että no sama kai se nyt on tänne ajaa. Tää on iso kaupunki. Nyt pitäisi etsiä joku nukkumapaikka. Jännä nähdä mistä se löytyy. Eikä se jostakin löydy. Joo, eipä tässä nyt oikein muuta sanottavaa oo. Päivä numero 6. Joo, mä täällä jossain urheilukentän nurmikolla. Yötä ollut ja... Vittu! Ei pitänyt ajaa tänne asti. Mä mietin sitä, että mä jään sinne ylös leirintäalueelle yöksi, että saa nukuttua kunnon yöunet. Tai syö, että pystyn niinku aamulla sitten jatkamaan kivasti aikasti, mutta meni vähän sinnittelyksi päästä tänne alas ja nyt väsyttää ihan vitusta ja kello on 8. Pakko keittää kahvia. Joo, 30 kilsaa ajanut ja eka nousu oli tuossa äsken. Aamut on hankalia aina. Aina joo. Mutta kyllä se tästä näin iloksi muuttuu ja jos ei muutu niin ei muutu. Tai jotain. Nyt ei taas tiedä miten tähänkin pitäisi suhtautua. Vähän turhan raskasta nyt tämä tekeminen. Ei pitäisi ajaa noita pitkiä päiviä. Väsyttää niin pirusti sitten. Mut jos tänään nyt ajaisi jotain. Mä olin 150 kilsaa, mutta en tiedä. Lähtökin meni niin myöhälle, että siinä paljon oikein. Mutta jos pimeeseen asti ajaa, mutta ei kyllä yötä vasten. 62 kilsaa. Ajanut ja mennyt melkein 5 tuntia. Toki tässä on nyt ollut 1200 nousumetriäkin tällä välillä. Että on vähän nyt. Ai ihan sama. Vaan eteenpäin. Vali. En valita, että olisi perseestä, mutta tää on tällä hetkellä vähän haastavaa. Joskus asiat on vähän hankalia. Eikä voi minkään. Ei voi yhden minkään. Ja siitä vähän pizzaa taas. Tää on 16 tuumaa. Mä mietin, että jos kun nuorena oli aina 12 tuumaisia suppareita ja sitten oli 15 tuumaisia suppareita. Ja 15 tuumainen suppari on aika iso, niin mä siihen vähän vertasin, että pizzakin on aika iso. Joten otin sitten sellaisen ja kivasti on tässä puolet jo pian syöty ja alkaa olla jo täynnä, että mä tiedän mihinkä mä en loput saa laittaa. Ja tällä homma jatkuu kyllä sitten ilta myöhään vasta. Täytyy ottaa vähän eväksi tuota loppupizzaa. Seuraava kaupunki on Lima. Ja sinne on joku 200 kilsaa vielä. Toinen sellaista. No huomenna kuitenkin vasta pääsee sinne. Niin on vähän iltapalaa sitten. Ja onneksi tuossa on vielä yksi kauppa, mistä saa sitten vähän ruokatäydennyksiä ja sitten vaan eteenpäin. Hyvä suunnitelma. Tänään ajan iltaa ja menen nukkumaan ajoissa. Pieni palautus taas normaaliin ajorytmiin. Lähdin sieltä
ruokapaikasta ja alkoi asfalttitie pitkä. Varmaan joku 50 kilsaa on tullut sieltä nyt ja sellaista pientä hivuttavaa ylämäkeä ja alkoi väsyttää ihan paljon. Ja pakko oli mennä puiston penkille nukkumaan hetkeksi aikaa vartti pienet tirsat siinä ja aloin jatkamaan sitten syrkkeni se mäki. Nousi taas varmaan joku 600 metriä ehkä. Ja sitten se tuli kyllä alhakki yhtäkkiä. Ainakin 400 metriä. Aika vauhdikasta menoa kyllä. Harmi vaan, että nyt kun oli tällainen vähän helpompi asfalttikohta, niin väsytti niin paljon, että ei kyllä nauttinut paljon ajamisesta. Tänään on ollut jännä päivä, että mä en ole nähnyt ketään muita kisaajia. Ja mä aloin vähän miettimään, että onko mä oikealla reitillä, mutta oletettavasti aina kyllä. Sen verran sitten ruokapaikassa katsoin seurantaa. Takaa oli tulosporukkaa ja edeskin oli porukkaa, mutta tietysti jos mä en saa ketään kiinni ja ne ei saa mua kiinni, niin tällaista tää sitten on. Mä en oo yksin tällä reitillä. Oikeesti alkoi vähän niinku ajatus heittäytyä vähän sen puolelle, että vittu jos mä oonkin väärällä reitillä, mutta tuolta voinut lopukki tuli. Täällä vielä vähän iltapalaa, jos mä menen tuohon vierisen koulun pihalle nukkumaan. Mä muut tyypit menee tuonne hotellihuoneeseen. Kohtaa omia tavoitteita. Haasteella tää hommaan, että nukkuu joka yö pihalla, niin tässä sitten ollaan, mutta ei mua haittaa. Tässä oli vieressä tällainen pieni koulu. Ei ole varmaan ihan hirveän monta oppilasta tässä koulussa kyllä, mutta ajattelin tässä nukkua. Ihan hyvä paikka näyttää olevan ja aamulla lähden varmaan 6 ajamaan. Kello on nyt 11. 5 herätä ja 6 lähtee. Se voisi olla hyvä suunnitelma. Paristaa kyllä se tuli tänäänkin. Vaikka ei oikein meinannut kulkeakaan, mutta aluksi niin. Ja huomenna on sitten joku 100 kilsaa sinne Limaan. Mut joo, nyt nukkumaan vaan. Ja aurinko sieltä alkaa nousta ja nyt vaan sitten taas eteenpäin. Limaa seuraava kaupunkiin on joku 100 kilsaa. Mennä sinne ja jatkaa siitä sitten vielä johonkin päin. Ei ole ihan niin lyhkäistä päivää piti jättää. Kylmä vaan on aamu, en tiedä. Mutta ei se mitään. Nyt vaan eteenpäin. Enemmän kylmetty. No taas on varmaan päivällä lämmin, ettei tässä mitään ongelmaa pitäisi tulla. 1400 kilsaa täynnä nyt. Joka siis tarkoittaa sitä, että mä olisin ajellut nyt Hangosta Nuorgamiin eli Suomen päästä päähän. Tässä vähän mietin, että miten se hahmottaisi, kuinka pitkä tää reitti on. Niin se on sama kuin jos Hangosta Nuorgamiin, sitten jäisi takas Hankoon. Ja sitten lähtisi taas Nuorgamiin. Ja sitten kun on päässyt toisen kerran Nuorgamiin, niin siitä vielä Inaria kohti palan matkaa. Niin sitten tulee tää reitin pituus. Eli tää on aika helvetin pitkä reitti. Mutta joo, on tää kyllä siistiäkin. Melko paljon mieluummin ajan tätä reittiä kuin Suomen päästä päähän. On vähän ylämäkeä tässä, niin työntelee vähän pyörää välistä, se tekee hyvää jaloille kyllä. Nyt kun ei ole varvaskaan enää kipeä, niin on ihan mukava kävelläkin. Pari päivää tosiaan otti se paleltuman parantuminen. Onneksi ei siis ollut mikään paha, mutta semmonen, että siihen joku vaurio tuli ja sit se on kipeä. Muuten ihan kroppa toiminut ihan hyvin. No jalat on siinä kunnossa, että aamulla kun herää niin puoli tuntia kun lähtee ajamaan, niin ei
Niin sattuu. Ihan niinku rehdissä kun oli lihaskipua. Mut sitten kun jalat vetreytyy, niin puoli tuntia tunti. Sitten ne alkaa silleen, ettei satu enää. Voimaahan niissä nyt ei oo ollut enää pitkään aikaa. Tai sillä lailla välistä on ja välistä ei. Nyt on taas hetkiä, että ei oo. Hetken päästä voi olla taas, mutta sellainen perusvauhti on löytynyt. Ei oo kiire enää. Sillä lailla vaikka kiire onkin, mutta tää on vähän niinku hoppu. Mutta ei paljon tarvitse kyllä hötkyillä enää tän pyöräilyn kanssa. Ja mutta eihän se mitään haittaa. Reitti kyllä siis helpottuu etelään päin mentäis. Nyt on ollut varsin helppo eilinen päivä ja aamua lukuun ottamatta. Ja tämä päivä nyt on ollut tällaista ihan jees soratietä. Aika vähän nousua. Tai ei oo enää niitä sellaisia jyrkkiä ollut nyt, mitä tuolla vuorilla oli. Mä jatkan taas ajamista. Mut tällaista täällä. Ja mä tossa vähän laskeskelin, että jos nyt on 7. päivä menossa, että jos mä ajaisin nyt seuraavat 14 päivää 200 kilsaa päiviä, niin sit olisi perillä silleen, että olisi 26 päivää. Nyt olisi oikein hyvä aika kyllä. Ja kun reitti vähän helpottuu, niin saattaisi olla ihan periaatteessa mahdollista. Okei, tässä on tosi pitkä aika vielä siihen, että Meksikon raja näkyy, mutta katsotaan. Niin kuin mä oon alusta lähtien ajatellut, että mä ajan just sitä vauhtia niin paljon päivässä kuin mua huvittaa. Toki jos vähän enemmän, mutta se on sitten olosuhteiden pakosta. Mikä on järkevää. Mutta mä nautin kaikesta, mitä täällä on. Mä joskus en nautin, mutta silloin kun nautin, niin pyrin nauttimaan tosi paljon. Niin kuin vaikka nyt, kaikki on hyvin. Kaikki on oikeasti tosi hyvin. Eilen kun mä kävin kaupassa ja mä ostin tätä, mä luulisin, että tää on jotain kahvijuttua. Mut sitten kun siinä ajoin sitä loppuillasta näiden 2 tyypin kanssa, niin se toinen kysyi multa, että Tero, että miksi sulla on kahvikermaa repus? Mä otin, no niin hyvä kysymys, että luulen, että se on kahvia, mutta sit se vaan, että joo, että se on kahvikermaa. Ja mä nyt laitoin sinne se kahvia, niin kai se on nyt sitten kahvia. Mutta anyway, siinä on energiaa. Ei toi nyt mikään hyvä, jos mä maistoin sitä, niin ei se kyllä hyvää ollut. Sen verran, että tuli kuitenkin tää joku French Vanilla maku, että siinä on niin kuin jotakin makua, mutta hyviä kysymyksiä ja mutta tällaista tää on. Toivottavasti toi nyt oli edes vähän parempaa, kun sinne laittoi sitä kahvia sekaan. Ja Lima. Paikan nimi siis. Ja satko tuosta tuli pyyhkästyä on aika nopeeta 5 tuntia ja 40 minuuttia. Tällä reissulla ei vielä näin nopeasti satasta tullutkaan. Ja mukavasti kello 5:30, niin suunnittelin vähän, että jos olisi mennyt syömään oikein johonkin, mutta ei täällä ole mitään ravintolaa, mutta tällainen huoltoasema, mutta kyllähän tämäkin nyt kelpaa. Tuli taas se verran mielenkiintoisen näköinen kauppa tai huoltoasema, pakko kuvata tästä tällainen esittelyvideo. No, peruskarkkia, sitten sipsiä, viiniä, kaikkea paskaruokaa. No joo, ne on aika perusjuttuja. Mut joo, tää nyt oli aika perus. Mutta sitten kun meni
Nyt vähän eteenpäin. Ja kahvia. Sitten täällä on aseita. Siitä niin. Koskahan ABClle tulee Suomessa jotakin aseita myyntitiskille. Mut joo, muuten perushuoltaus. Ja homma jatkuu pikkukaupalla eteenpäin. Seuraavaan kaupunkiin on joku yli 100 kilsaa, niin koitan vielä tänään ajaa sinne. Ja nyt tuli tekninen. Yksi pinna meni takaa poikki. Täytyy nopeasti koittaa vaihtaa se ja jatkaa matkaa. Vitsi, että ärsyttää kyllä, että tulee tällaisia. Oli hyvä meno äsken päällä. Niin nyt tulee sitten vastoinkäymisiä, niin harmittaa, mutta nyt pitää hoitaa asia vaan kuntoon ja vaihtaa pinna ja jatkaa matkaa. Ja noin pinna vaihdettu. Aikaa meni 14 minuuttia. Ei oo yhtään hoppu. Ei vaan. Meni just sieltä jarrulevyn puolelta ja onneksi tein sen työkalun. Nyt saa jarrulevyn irti ja eikä siinä ollut mitään ongelmaa. Nyt vaan eteenpäin taas. Tää on joskus tulee tällaisia pieniä teknisiä ja niiden kanssa pitää vaan pärjätä. Sattupa kivasti Subway tähän matkalle. Otin kaksi patonkia tuosta ja pelkkiä kasviksia. Voi olla vähän hyvä makusta. Viikkoon ei oo syönyt mitään niinku tuoretta. Melkein 150 kilsaa sieltä edellisestä paikasta. Ihan tasasta. No ei ihan tasasta, mutta tasasta kuitenkin. Sellaista tosi nopeeta ajettavaa. Nyt oli niin kuin nopea päivä. Olen ajanut 250 kilsaa ja 13 tuntia. Jes, reppu täynnä ruokaa ja nyt vielä tunti eteenpäin. Tuossa on joku Island Park tai joku siis tämmönen leirintäaluepaikka, niin ajattelin sinne yöksi. Tilanne vähän, että varavirrat alkaa tyhjiä, niin tässä saadaan ne ladattua. Niin jos se olisi sopiva paikka, niin saattaisin ehkä sieltä saada sitä virtaa tai syöksellä taltuva laitteen. Joo. Tää on sellainen paikka kuin Elk Creek. Idahon puolella. Mä en nyt oikein taas tajunnut, että on tässä tullut Idahon puolelle. Mutta siis leiripaikan etsiminen on seuraava homma. Ja yhtäkkiä siinä on sellainen traktori, mikä vaatisi vähän jotakin fiksausta. Joku leiripaikka pitäisi löytää, mutta tää tuntuu olevan nyt joku turistipaikka. Mä en tiedä miten nuo leirintäalueet, onko se kaikki sitten maksullisia. Toki sitä varavirtoja pitäisi kyllä vähän latailla, mutta saisikohan sitä tehtyä tunnilla jossain. Täytyy vähän miettiä. Joo, tulin tähän jonkin leirintäalueelle ja mä en tiedä, onko toi $25 sitten niinku yhden paikan hinta, että oli siinä sitten auto tai teltta. Mun mielestä se on vähän kallis. Mä oon vähän nuukana, etten asumisen kuin siis tämän leiriytymisen kanssa, koska $25 on mun mielestä aika paljon siitä, että mä nukun muutaman tunnin teltas pihalla. Joten mä jatkan nyt etsimistä ja mietin vähän, että mitä mä tässä tekisin. Noin ja leirintäalueen telttapaikka. Kävi semmonen juttu, mä tuossa pyörin katsomassa hintoja niistä, että siihen tuli joku mies. Ja se sanoi, että mä sanoin sille, että se kysyi, että mihin se meinaa mennä yöksi. Mutta en mä tiedä, että on vähän kallis, että en mä halua maksaa tuota hintaa siitä, että mä nukun teltas muutama tunni. Niin sanoi, että joo, että meillä on auto tuolla, että siellä on kyllä tilaa, että tuu sinne nukkumaan. Tai siis niinku, että tää telttapaikka, täällä on siis tilaa teltalle. Ja. No, nyt mä nukun tässä sitten. Joo, kun kysyin sitä tältä mieheltä, että kun mulla on ruokaa tuossa reppupuolillaan, että mihin mä jätän sen, että ei karhut tuu sitten yöllä syömään niitä. Ja sitten mä otin, joo, jätät tonne meidän autoon. Ja että mä jätän ovet auki, että voit aamulla sitten ottaa ne matkaan siitä kun lähdet. Mun pitää vaan ottaa tuo mun aseet tuolta autosta pois. Sitten mä otin, joo, ei mitään, että sitten se mä ajattelin, että sillä on jotakin niinku, että se metsästää. Niin eikä, kun pistooli. Ja sitten se vaan sanoi, että
Että joo, mä kannan asetta aina mukana, että ei ikinä tiedä mitä tapahtuu. Ja Periho on hirveän uskovainen tää mies. Niin kuin, koko ajan sanotaan vaan, että God bless ja God bless ja God bless. Ja niin edespäin. Mutta ei se mitään. Ja pistooli kuitenkin aina matkasta. Hyvähän se varauksella tietysti olla. Hyvä varautua kaikkeen.